Oppitunti 1. Luovuuden luominen. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Mistä löydän stensiilejä tähän projektiin? Haluaisin aloittaa sen pian. On monia mahtavia verkkoresursseja, joista voit ostaa tai jopa ladata ilmaisia kaavaimia. Oletko tarkistanut askartelusivustoja? En ole vielä, mutta se on hyvä idea. Tutkin sitä ehdottomasti. Haluan jotain ainutlaatuista, joka saa projektini eloon. Saatat myös löytää apua paikallisista käsityöliikkeistä. Niissä on usein erilaisia stensiilejä, ja voit nähdä ne henkilökohtaisesti ennen ostamista. Se on totta. Lisäksi on aina mukavaa tukea paikallisia yrityksiä. Onko sinulla suosituksia tiettyihin malleihin? Jos etsit tiettyä teemaa, suosittelen kukkakuvioita tai geometrisia muotoja. Ne voivat lisätä kauniin silauksen mihin tahansa projektiin. Rakastan niitä ideoita. Kukkakuviot voivat todella tuoda eloisan ilmeen, kun taas geometriset muodot tarjoavat modernin tunnelman. Täsmälleen. Voit jopa sekoittaa erilaisia tyylejä luodaksesi jotain todella ainutlaatuista. Kyse on luovuutesi ilmaisemisesta. En malta odottaa, että pääsen alkuun. Käsityö on niin täyttävä tapa kanavoida luovuutta ja tehdä jotain erityistä. Oppitunti 2. Ilmailuviranomainen. Lentokone, anna minun katsoa. Oletko varma, että se on oikea? Haluan varmistaa, että kaikki on kunnossa ennen kuin nousemme. Kyllä, tarkistin yksityiskohdat ja se vastaa matkasuunnitelmaamme. Haluan vain olla varma, ettemme ole menettäneet mitään tärkeää. Hyvää pohdintaa. Aina on parempi tarkistaa. Matkailun myötä pienetkin yksityiskohdat voivat vaikuttaa kokemukseemme suuresti. Täsmälleen. Muistan, kun viimeksi matkustimme, melkein myöhästyimme lennoltamme yksinkertaisen laiminlyönnin vuoksi. En halua tämän tapahtuvan uudelleen. Se on ymmärrettävää. Järjestäytyminen takaa sujuvamman matkan varsinkin uusiin paikkoihin matkustaessa. Kyllä, ja se auttaa vähentämään stressiä. Haluan nauttia tämän matkan jokaisesta hetkestä huolehtimatta logistiikasta. Täysin. Kun olemme lentokoneessa, voimme rentoutua ja keskittyä edessä olevaan seikkailuun. Mitä odotat eniten? En malta odottaa, että pääsen tutustumaan uusiin kulttuureihin ja kokeilemaan paikallisia ruokia. On aina jännittävää kokea jotain erilaista. Minä myös. Matkustaminen avaa mahdollisuuksien ja uusien kokemusten maailman. Otetaan siitä kaikki irti. Oppitunti 3. Ikimuistoisia matkamuistoja. Luulen, että ainutlaatuisen matkamuiston hankkiminen olisi loistava tapa muistaa tämä kokemus. Etkö ole samaa mieltä? Täysin. Matkamuistot voivat vangita matkoidemme olemuksen ja herättää upeita muistoja joka kerta, kun näemme ne. Täsmälleen. Se on kuin tuoisi palan seikkailusta takaisin kotiin kanssamme, jotain konkreettista, joka kertoo tarinan. Pidän ajatuksesta valita jotain, joka kuvastaa vierailemamme paikan kulttuuria, kuten käsin tehtyjä esineitä tai paikallista taidetta. Se on upea lähestymistapa. Se ei vain tue paikallisia käsityöläisiä, vaan myös antaa meille syvemmän yhteyden määränpäähän. Kyllä, ja joka kerta kun katson tuota matkamuistoa, se muistuttaa minua kokemuksistamme ja ihmisistä, joita tapasimme matkan varrella. Oikein. Lisäksi matkamuistojemme takana olevien tarinoiden jakaminen ystävien ja perheen kanssa voi tehdä muistoista vieläkin erityisempiä. Täsmälleen. Se on kuin antaisi hieman vilauksen seikkailuihimme,
herättäisi keskusteluja ja innostaisi muitakin matkustamaan. Joten, millaisen matkamuiston arvelet haluavasi matkaltamme? Oppitunti 4. Muotiloidet. Siellä oli pari kellopohjaisia housuja, joissa oli kirkkaita kukkia, ja en voinut olla ihailematta niiden rohkeita ja eloisia. Nuo kuulostavat upeilta. Kukkakuviot tuovat asuun aina hauskuuden ja energian tunteen, vai mitä? Täysin. Ne voivat todella tehdä julkilausuman ja lisätä persoonallisuutta vaatekaappiisi, etenkin aurinkoisina kuukausina. Täsmälleen. Rakastan sitä, kuinka muoti voi ilmaista luovuutta ja yksilöllisyyttä. Kyse on siitä, että tuntuu hyvältä pukeutumisessa. Ja on mielenkiintoista nähdä, kuinka menneisyyden trendit, kuten kellopohjat, tekevät paluun modernilla tavalla. Kyllä. Se on upea sekoitus nostalgiaa ja nykyaikaista tyyliä, jonka avulla ihmiset voivat omaksua ainutlaatuisen muotitajunsa. Jos sinulla olisi mahdollisuus käyttää noita kellohousuja, tekisitkö? Ehdottomasti. Mielestäni ne sopisivat täydellisesti hauskaan päivään tai rentoon tapaamiseen ystävien kanssa. Se on henki. Muodin tulee olla nautinnollista ja heijastaa sitä, keitä olemme, ja nuo housut kuulostavat loistavalta valinnalta. Oppitunti 5. Hankalia kysymyksiä. Minulta kysyttiin kerran suurimmasta heikkoudestani, ja minun on sanottava, että siihen on vaikea vastata. Voin kuvitella. On aina haastavaa keskustella heikkouksista heikentämättä vahvuuksiasi. Mitä sanoit? Mainitsin taipumukseni olla perfektionisti, koska se voi joskus hidastaa minua, kun haluan kaiken olevan oikein. Siinä on harkittu vastaus. Se osoittaa itsetietoisuuttasi, mutta korostaa sitoutumistasi laatuun. Täsmälleen. On tärkeää muotoilla heikkoudet tavalla, joka kuvaa kasvua ja sitä, kuinka työskentelen niiden parissa. Se on hieno näkökulma. Työnantajat arvostavat usein rehellisyyttä ja halukkuutta kehittyä. Kyllä, ja se on muistutus siitä, että kaikilla on työskentelyalueita, se kaikki on osa ihmisenä olemista. Täysin. On paljon tuottavampaa keskittyä siihen, kuinka voimme muuttaa nämä heikkoudet vahvuuksiksi. Ehdottomasti. Joten miten vastaisit, jos sinulta kysyttäisiin sama kysymys? Oppitunti 6. Fashion Evolution. Muoti oli hieman konservatiivisempaa 1980- ja 1990-luvuilla, vaikka ne ovat edelleen ikonisia vuosikymmeniä tyylihistoriassa. Se on totta. On kiehtovaa, kuinka trendit heijastavat yhteiskunnallisia arvoja ja kulttuurisia muutoksia vuosien varrella. Täsmälleen. Noiden vuosikymmenten konservatiivisemmat tyylit korostivat usein eleganssia ja klassisia siluetteja. Kyllä, ja on mielenkiintoista nähdä, kuinka nuo tyylit ovat vaikuttaneet moderniin muotiin yhdistäen klassisia elementtejä nykyaikaisiin käänteisiin. Oikein. Monet suunnittelijat ammentavat inspiraatiota menneiltä vuosikymmeniltä luoden kauniin yhdistelmän vanhaa ja uutta. On upeaa nähdä, kuinka muoti kehittyy, mutta silti kunnioittaa juuriaan, eikö niin? Täysin. Se pitää keskustelun tyylistä dynaamisena ja jännittävänä. Olen samaa mieltä. Lisäksi sen avulla ihmiset voivat ilmaista yksilöllisyyttään sekoittamalla vintagea moderneihin kappaleisiin. Täsmälleen. Kyse on sinusta resonoivan asian löytämisestä ja sen tekemisestä omaksesi. Oppitunti 7. Musiikkimuistoja. Hei,
Oletko koskaan soittanut jotakin instrumenttia aiemmin? Joo, soitin pianoa nuorempana, ja se oli niin palkitseva kokemus. Se on upeaa. Piano on niin monipuolinen soitin, se voi tuottaa niin monia erilaisia musiikkityylejä. Täysin. Rakastin sitä, että pystyin soittamaan klassisia kappaleita sekä moderneja kappaleita. Tuntui, että voisin ilmaista tunteitani musiikin kautta. Se on musiikin kauneus, eikö olekin? Sillä on tapa yhdistää meidät tunteisiimme ja muistoihimme. Ehdottomasti. Muistan edelleen konserteissa esiintymisen jännityksen, se oli sekä hermoja raastavaa että innostavaa. Voin kuvitella. Niiden hetkien on täytynyt olla unohtumattomia. Pelaatko vielä? En niin paljon kuin ennen, mutta istun silloin tällöin soittamaan suosikkikappaleitani. Se on kuin yhdistäisit vanhaan ystävään. Se on ihanaa. Musiikilla on ajatonta laatua, joka voi tuoda mieleen monia muistoja. Oppitunti 8. Ihanteellinen elämä. Ihannetapauksessa haluan 2 makuuhuoneen huoneiston parvekkeella nauttiakseni raikkaasta ilmasta ja näkymistä. Se kuulostaa täydelliseltä. Ulkotila voi todella parantaa asumiskokemustasi, etenkin kaupungissa. Täysin. Parveke olisi loistava paikka rentoutua kirjan parissa tai nauttia aamukahvia auringosta nauttien. Kyllä. Voin jo kuvitella sen koristella sitä kasveilla ja kodikkailla istuimilla pieneksi keidaksi kaupungissa. Täsmälleen. Ne pienet mukavuudet saavat paikan tuntumaan kodilta. Mitkä ominaisuudet ovat mielestäsi tärkeitä asunnossa? Mielestäni tilava keittiö on välttämätön. Rakastan ruoanlaittoa ja viihdettä, joten hyvä keittiön pohjaratkaisu on minulle tärkeä. Se on hieno pointti. Toimiva keittiö voi todella tuoda ihmiset yhteen ja tehdä siitä kodin sydämen. Ehdottomasti. Riittävä luonnonvalo on myös tärkeää, se luo lämpimän ja kutsuvan ilmapiirin. Kyllä. Valo voi muuttaa tilan tunnelmaa täysin, jolloin se tuntuu ilmavalta ja avoimelta. Oppitunti 9. Markkinointistrategiat. Ehdottomasti. Entä sisältömarkkinointi? Miten meillä menee tällä alueella viime aikoina? Sisältömarkkinointi on ratkaisevan tärkeää brändimme näkyvyyden kannalta, ja olen huomannut positiivista sitoutumista viimeaikaisista kampanjoistamme. Se on hienoa kuulla. Kiinnostava sisältö voi todella luoda yhteyden yleisöömme. Mitä strategioita toteutamme? Olemme keskittyneet tarinankerrontaan ja arvokkaan tiedon tarjoamiseen, mikä resonoi hyvin yleisömme keskuudessa. Se on fiksua. Ihmiset arvostavat sisältöä, joka ei vain informoi vaan myös viihdyttää. Hyödynnämmekö myös sosiaalista mediaa tehokkaasti? Kyllä, jaamme katkelmia sisällöstämme eri alustoilla tavoittaaksemme laajemman yleisön. Se on ollut varsin tehokas tähän asti. Se on upeaa. Uskon, että julkaisujen johdonmukaisuus on avainasemassa, jotta yleisömme pysyy sitoutuneina ja kiinnostuneina. Täysin. Lisäksi vuorovaikutus yleisömme kanssa kommenttien ja viestien kautta voi edistää yhteisön tunnetta. Täsmälleen. Tämän suhteen rakentaminen voi tehdä satunnaisista katsojista uskollisia seuraajia, mikä on korvaamatonta brändillemme. Oppitunti 10. Virhetietoisuus. Monet ihmiset pelkäävät vikoja, ja on mielenkiintoista pohtia, miksi tämä pelko on olemassa.
Täysin. Jotkut bugit tekevät pahaa, kuten syövät satoa tai tunkeutuvat koteihin, mikä voi luoda negatiivisen käsityksen. Se on totta. On kuitenkin tärkeää muistaa, että kaikki virheet eivät ole haitallisia. Monilla on ratkaiseva rooli ekosysteemissä. Täsmälleen. Esimerkiksi mehiläiset ovat välttämättömiä pölytyksen kannalta, ja ilman niitä monet kasvit eivät selviäisi. Kyllä. On kiehtovaa, kuinka jokaisella olennolla on paikkansa luonnossa, vaikka ne näyttävät ensisilmäyksellä pelottavilta. Olen samaa mieltä. Tiettyjen bugien eduista kertominen voi auttaa vähentämään pelkoa ja edistämään rinnakkaiseloa. Ehdottomasti. Heidän roolinsa ymmärtäminen voi muuttaa näkökulmaamme ja saada meidät arvostamaan heitä enemmän. Täysin. Ehkä meidän pitäisi isännöidä työpaja opettaaksemme muille bugien tärkeyttä ympäristössämme. Se on loistava idea. Se voisi auttaa edistämään positiivisempaa asennetta näitä usein väärin ymmärrettyjä olentoja kohtaan. Oppitunti 11. Päivittäiset seikkailut. Se on kuin aloittaisi miniseikkailun joka kerta, kun menemme kävelylle, eikö niin? Täysin. Jokainen kävely voi johtaa odottamattomiin löytöihin, olipa kyseessä uusi puisto tai viehättävä kahvila. Kyllä. On hämmästyttävää, kuinka pelkkä ulos astuminen voi avata mahdollisuuksien maailman. Mistä pidät eniten kävelyssä? Rakastan raitista ilmaa ja mahdollisuutta tyhjentää mieleni. Se on loistava tapa pohtia päivää ja löytää inspiraatiota. Täsmälleen. Ulkona olemisessa on jotain virkistävää, mikä voi todella kohottaa mielialaamme ja luovuuttamme. Lisäksi se on loistava tapa pysyä aktiivisena ilman muodollisen harjoittelun aiheuttamaa painetta. Se tuntuu luonnolliselta ja miellyttävältä. Kyllä. Ja se on mahdollisuus olla yhteydessä yhteisöön, varsinkin kun näet matkan varrella tuttuja kasvoja. Ehdottomasti. Nuo pienet vuorovaikutukset voivat piristää päiväämme ja saada meidät tuntemaan olonsa paremmaksi ympäristöömme. Niin totta. Jokaisesta kävelystä tulee pieni seikkailu, joka on täynnä potentiaalia, ja rakastan tätä näkökulmaa. Oppitunti 12. Projektisuunnittelu. Joo, kuulostaa todella mielenkiintoiselta. Miten sen perustaisi? Mielestäni ensimmäinen askel on hahmotella tavoitteemme ja se, mitä haluamme saavuttaa projektilla. Tuossa on järkeä. Tavoitteidemme määrittäminen auttaa meitä pysymään keskittyneenä ja mittaamaan menestystämme. Mitä sinun mielestäsi pitäisi tulla seuraavaksi? Sen jälkeen voisimme luoda aikajanan virstanpylväidemme ja määräaikojen kartoittamiseksi ja varmistaaksemme, että pysymme raiteilla. Täsmälleen. Aikajana auttaa meitä hallitsemaan aikaamme tehokkaasti ja pitämään projektin eteenpäin. On myös tärkeää jakaa tehtäviä kunkin henkilön vahvuuksien mukaan, jotta jokainen voi osallistua tehokkaasti. Täysin. Kaikkien taitojen hyödyntäminen parantaa työmme laatua ja tekee prosessista sujuvamman. Lisäksi säännöllinen sisäänkirjautuminen on välttämätöntä, jotta voimme vastata mahdollisiin haasteisiin ja juhlia edistymistämme matkan varrella. Se on hieno pointti. Viestinnän pitäminen avoimena varmistaa, että pysymme linjassa ja motivoituneita koko projektin ajan. Oppitunti 13. Virkistyminen. Joka aamu pesen hampaani ja pesen kasvoni virkistyäkseni ja tunteakseni olevani valmis päivään. Entä sinä? Teen jotain vastaavaa. Huomaan, että aamurutiinini aloittaminen noilla yksinkertaisilla tehtävillä auttaa todella herättämään minut
ja asettamaan positiivisen sävyn. Täsmälleen. On hämmästyttävää, kuinka pienikin itsehoito voi muuttaa mielialaamme ja energiatasojamme. Täysin. Nautin myös ripaus kylmää vettä kasvoilleni, se tuntuu virkistävältä ja virkistävältä. Se on hieno vinkki. Olen kuullut, että se voi parantaa verenkiertoa ja saada ihomme näyttämään terveemmältä. Kyllä. Lisäksi puhtauden ja raikkauden tunne antaa minulle itsevarmuutta ottaa vastaan mitä tahansa päivä tuo tullessaan. En voisi olla enempää samaa mieltä. Ne pienet rituaalit antavat meille voimaa ja saavat meidät tuntemaan, että voimme valloittaa maailman. Ehdottomasti. Ja joskus haluan soittaa pirteää musiikkia valmistautuessani, se lisää aamun positiivista energiaa. Se kuulostaa hauskalta. Musiikki voi todella kohottaa mielialaamme ja tehdä rutiinitehtävistä nautinnollisempia. Oppitunti 14. Ruokaostokset. Hei! Tiedätkö missä hedelmät ovat? Aion hakea tuoreita välipalaksi myöhemmin. Varma. Ne ovat käytävällä 6, aivan vihannesten vieressä. Löydät sieltä mahtavan valikoiman. Se on täydellinen. Rakastan poimia tuoreita hedelmiä, se tuntuu aina terveelliseltä valinnalta. Täysin. Lisäksi ne ovat niin monipuolisia, voit syödä niitä sellaisenaan tai lisätä smoothieihin ja salaatteihin. Täsmälleen. Ajattelin hankkia mansikoita ja ehkä banaaneja aamiaiseksi. Hienoja valintoja. Mansikat ovat herkullisia ja banaanit ovat niin käteviä välipaloja tien päällä. Varmasti. Onko sinulla suosikkihedelmiä, joita pidät aina varastossa? Minulla on aina omenoita ja appelsiineja, ne ovat molemmat virkistäviä ja kestävät pitkään. Ne ovat erinomaisia. On mukavaa, että on erilaisia hedelmiä, joista voi nauttia erilaisista makuista ja ravintoaineista. Oppitunti 15. Huoneiden saatavuus. Se on hyvä uutinen. Meillä on sinulle huone, se on viihtyisä ja hyvällä paikalla. Se on hienoa. Kuinka paljon se maksaa per yö? Haluan varmistaa, että se sopii budjettiini. Hinta on melko kohtuullinen, se on $100 per yö, ja se sisältää aamiaisen ja wifiän. Se kuulostaa reilulta. Arvostan aamiaisen sisällyttämistä, se helpottaa aamuja paljon. Täysin. Lisäksi sijainti on ihanteellinen, lähellä monia nähtävyyksiä ja julkista liikennettä. Se on iso plussa. Keskeinen sijainti voi säästää paljon aikaa alueeseen tutustuessa. Täsmälleen. Voit nauttia oleskelustasi ilman, että sinun tarvitsee huolehtia liiallisesta työmatkasta. Olen myyty. Viimeistetään varaus. En malta odottaa, että pääsen asettumaan ja aloittamaan tutkimisen. Hienoa. Minä hoidan yksityiskohdat, ja olet valmis seikkailuusi. Oppitunti 16. Globaalit konfliktit. Kun ajattelemme tulevaisuutta, entä meneillään olevat konfliktit eri puolilla maailmaa? Se on kriittinen kysymys. On huolestuttavaa nähdä, kuinka monet alueet kamppailevat levottomuuksien ja väkivallan kanssa. Täsmälleen. Se vaikuttaa niin moniin ihmisiin ja luo haasteita maailmanlaajuiselle vakaudelle ja rauhalle. Kyllä, ja uskon, että kansainvälinen yhteistyö on välttämätöntä näiden asioiden tehokkaan käsittelemisen kannalta. Täysin.
Maiden on tehtävä yhteistyötä löytääkseen ratkaisuja ja edistääkseen ymmärrystä eri kulttuurien välillä. Tilanne on monimutkainen, mutta vuoropuhelu ja diplomatia voivat tasoittaa tietä kestävälle muutokselle. Samaa mieltä. Koulutuksella ja tietoisuudella on myös keskeinen rooli konfliktien eskaloitumisen estämisessä. Kyllä, yhteisöjen voimaannuttaminen tiedolla voi edistää rauhaa ja sietokykyä väkivaltaa vastaan. Se on toiveikas näkökulma, ja uskon, että yhteisillä toimilla edistyminen on mahdollista. Oppitunti 17. Perusasiat ennen lähtöä. Mitä meidän täytyy tarkistaa luettelostamme ennen kuin lähdemme? Hyvä idea. Mielestäni meidän pitäisi varmistaa, että meillä on matkustusasiakirjamme ja kaikki tarvittavat liput valmiina. Täysin. Kun kaikki on järjestetty, lähdöstämme tulee varmasti sujuvampaa. Mitä muuta aiot tuoda? Meidän tulee myös harkita välipalojen ja juomien pakkaamista matkalle, se tekee matkustamisesta paljon mukavampaa. Se on hieno pointti. Lisäksi se voi säästää rahaa sen sijaan, että ostaisi kaiken lentokentältä. Täsmälleen. Haluan myös tuoda kirjan tai ladata podcasteja viihteenä matkan aikana. Kyllä. Jos sinulla on jotain luettavaa tai kuunneltavaa, aika voi lentää. Tarvitsemmeko muuta? Älä unohda laitteidemme latureita. Yhteydenpito on tärkeää varsinkin matkoilla. Hyvää pohdintaa. Varmistan, että pakkaan myös omani, joten olemme kaikki valmiita seikkailuun. Oppitunti 18. Päivittäiset yhteydet. Hienoja yhteyksiä tänään. Hei, miten päiväsi on mennyt tähän mennessä? Hei. Hyvin meni, kiitos kysymästä. Olen ollut kiireinen töissä, mutta onnistuin pitämään mukavan tauon. Se on hienoa kuulla. Taukojen pitäminen on välttämätöntä, jotta pysyt tuottavana ja virkeänä koko päivän. Täysin. Astuin ulos nopealle kävelylle, ja se auttoi selventämään mieltäni ja lisäsi energiaani. Kävely kuulostaa ihanalta. On hämmästyttävää, kuinka luonto voi nuorentaa meitä, vaikka vain muutamalla minuutilla. Kyllä. Olen aina keskittyneempi raittiiseen ilmaan ja maisemanvaihdoksen jälkeen. Entä sinä? Miten päiväsi on mennyt? Hyvää on ollut. Olen työskennellyt joidenkin projektien parissa ja olen tyytyväinen edistymiseeni. Se on mahtavaa. On aina palkitsevaa nähdä ponnistelujen tuottavan tulosta. Minkälaisten projektien parissa työskentelet? Olen kehittämässä uusia sisältöstrategioita ja olen innoissani siitä, mihin suuntaan se on menossa. Oppitunti 19. Kiistanalaisia näkökulmia. Snowen artikkeli oli melko kiistanalainen. Kaikki eivät olleet yhtä mieltä hänen kanssaan siitä, että tiede ja teknologia jätetään huomiotta. Se on totta. On mielenkiintoista, kuinka erilaiset mielipiteet voivat herättää näin vilkasta keskustelua yhteiskunnassamme. Täsmälleen. Jotkut uskovat, että edistysaskeleet asetetaan etusijalle, kun taas toiset kokevat, että ne jätetään huomiotta. Kyllä, ja on tärkeää ottaa huomioon väitteen molemmat puolet kokonaiskuvan ymmärtämiseksi. Täysin. Näistä aiheista käytävä vuoropuhelu voi lisätä tietoisuutta käsillä olevista asioista. Se on muistutus siitä, että meidän tulee olla avoimia eri näkökulmille ja rohkaista terveellistä keskustelua. Kyllä, ja eri näkökulmien tutkiminen voi auttaa meitä kasvamaan ja kehittymään monimutkaisten asioiden ymmärtämisessä.
Ehdottomasti. On tärkeää pysyä ajan tasalla ja arvioida saamaamme tietoa kriittisesti. Olen samaa mieltä. Näin voimme vaikuttaa myönteisesti keskusteluihin ja edistää tasapainoista edistymistä. Oppitunti 20. Opiskelutottumukset. Ei, opiskelen yleensä pitkiä tunteja kerralla, näin olen aina lähestynyt oppimistani. Ymmärrän sen, mutta sen purkaminen voi auttaa sinua pysymään keskittyneenä ja säilyttämään tiedot paremmin. Se on hyvä pointti. Luulen, että olen juuri tottunut rutiiniini, mutta olen avoin kokeilemaan uusia menetelmiä. Täysin. Lyhyemmät opiskelujaksot, joissa on taukoja, voivat itse asiassa parantaa tuottavuutta ja luovuutta. Ymmärrän kuinka se voi olla tehokasta. Se antaa aivojen levätä ja latautua ennen kuin ne sukeltaa takaisin sisään. Täsmälleen. Lisäksi se voi vähentää työuupumusta ja pitää motivaatiosi korkealla pitkällä aikavälillä. Taidan yrittää. Opiskelutattumusten sekoittaminen saattaa johtaa parempiin tuloksiin. Ehdottomasti. Kyse on siitä, että löydät itsellesi parhaiten sopivan, ja kokeilu on osa matkaa. Arvostan neuvoasi. Aloitan lyhyempien istuntojen toteuttamisen ja katson kuinka käy. Oppitunti 20. Kesän lämpö. Kesän jälkeen se voi olla erittäin kuuma kesällä, mikä tekee ulkoilusta haasteellista. Se on totta. Kuumuus voi olla ylivoimainen, varsinkin vuorokauden ruuhka-aikoina. Täsmälleen. On tärkeää pysyä nesteytettynä ja välttää liiallista altistumista auringolle näinä aikoina. Täysin. Yritän aina suunnitella ulkoiluni aikaiselle aamulle tai myöhään iltapäivälle, kun on viileämpää. Älykäs liike. Ne ajat ovat täydellisiä nauttia luonnosta ilman uupumusta kuumuudesta. Lisäksi se on loistava tilaisuus arvostaa auringonnousun tai auringonlaskun kauneutta. Kyllä. Taivaan väreissä niinä hetkinä on jotain maagista. Ehdottomasti. Viileänä ja mukavana pysyminen on avainasemassa nauttiaksesi kesäkuukausista täysillä. Olen samaa mieltä. Pienellä suunnittelulla saamme kesästä kaiken irti ja pysymme turvassa. Oppitunti 22. Urheilukilpailu. Tiedätkö, olen niin onnekas, kun New York Giants, joukkue, jonka monet fanit antaisivat oikean kätensä lyödäkseen, lähettää minulle lahjan. Se on melkoinen kohteliaisuus. Se todella osoittaa kunnioituksen tason heillä kilpailijoitaan kohtaan, eikö niin? Täysin. Se on muistutus siitä, että kovassakin kilpailussa on tilaa urheilullisuuteen ja toveruuteen. Täsmälleen. Mielestäni on tärkeää, että joukkueet tunnustavat kilpailijansa, koska se lisää urheilun jännitystä. Kyllä, ja se luo ikimuistoisia hetkiä faneille, jotka viihtyvät näiden kilpailujen dramaattisuudesta. Mitä tekisit, jos saisit lahjan kilpailevalta joukkueelta? Luultavasti arvostan sitä ainutlaatuisena muistoesineenä, joka muistuttaa minua näkemistämme jännittävistä otteluista. Eikö? Se on tapa juhlia kilpailun henkeä ja tarinoita, joita kentällä avautuu. Ehdottomasti. Kilpailut tekevät urheilusta niin kiinnostavaa, ja nuo lahjat symboloivat keskinäistä kunnioitusta, joka voi olla olemassa. Täsmälleen. Se on kaunis muistutus siitä, että jopa kilpailussa voimme arvostaa vastustajiemme lahjakkuutta ja omistautumista. Oppitunti 23. Harjoittele perusasiat.
Mielestäni on hyvä idea, että nämä harjoitusmateriaalit ovat käsillä. Ne ovat aina hyödyllisiä istunnoissamme. Täysin. Oikeat työkalut voivat parantaa merkittävästi oppimiskokemustamme ja pitää meidät motivoituneena. Kyllä, ja sen avulla voimme keskittyä taitojen parantamiseen ilman tarpeettomia häiriötekijöitä. Mitä meidän pitäisi mielestäsi priorisoida harjoituksissamme? Mielestäni meidän pitäisi aloittaa perusasioista, kuten lämmittelyharjoituksista, jotta mielemme ja kehomme saadaan valmiiksi. Se on täysin järkevää. Hyvä lämmittely voi todella antaa sävyn tuottavalle istunnolle. Täsmälleen. Sitten voimme siirtyä tiettyihin tekniikoihin, joita haluamme parantaa, varmistaen, että katamme kaikki näkökohdat. Pidän tästä lähestymistavasta. Se pitää harjoituksemme jäsenneltynä ja antaa meille mahdollisuuden seurata edistymistämme tehokkaasti. Ehdottomasti. Lisäksi on aina ilahduttavaa katsoa taaksepäin ja nähdä, kuinka pitkälle olemme päässeet johdonmukaisella harjoituksella. Täsmälleen. Oikealla ajattelutavalla ja resursseilla voimme edistyä merkittävästi taidoissamme. Oppitunti 24. Valuutan muuntaminen. Saan 1200 paikallista valuuttaa. Se on hienoa. Voisitteko auttaa minua ymmärtämään, kuinka se muunnetaan dollareiksi? Varma. On aina hyödyllistä tietää valuuttakurssi ennen matkaa, jotta voit budjetoida oikein. Täsmälleen. Haluan varmistaa, että saan parhaani rahastani nauttien matkastani. Se on fiksu lähestymistapa. Konversion tunteminen voi auttaa sinua arvioimaan, kuinka paljon voit käyttää ruokaan ja toimintaan. Kyllä, ja se on myös ratkaisevan tärkeää tippojen ja muiden matkojen aikana mahdollisesti syntyvien kulujen kannalta. Täysin. Hyvä käsitys paikallisesta valuutasta tekee kokemuksestasi paljon sujuvamman. Joten miten voin seurata hintoja ollessani siellä? Voit käyttää sovelluksia, jotka tarjoavat reaaliaikaisia valuuttakursseja. Ne ovat erittäin käteviä liikkeellä oleville matkailijoille. Se on hieno idea. Se auttaa minua varmasti pysymään budjettini sisällä ja tekemään tietoisia päätöksiä. Oppitunti 25. Ruokaostokset. Ostin tänään tuoreita vihanneksia, hedelmiä, leipää ja maitotuotteita. Tuntuu mahtavalta saada terveellistä ruokaa kotona. Se kuulostaa upealta. Tuoreet raaka-aineet ovat välttämättömiä ravitsevien aterioiden valmistuksessa. Mitä reseptejä sinulla on mielessä? Ajattelen tehdä värikkään paistinpannun kasvisten kanssa ja ehkä hedelmäsalaattia jälkiruuaksi. Se kuulostaa herkulliselta. Perunat ovat niin monipuolisia, voit sekoittaa ja yhdistää mitä sinulla on käsilläsi. Täsmälleen. Lisäksi ne valmistuvat nopeasti, mikä sopii täydellisesti kiireisiin arkiiloihin. Ja hedelmäsalaatti on kiva kosketus. Se on virkistävää ja loistava tapa käyttää ylimääräiset hedelmät. Kyllä. Pidän siitä, että tuoreista raaka-aineista ruoanlaitto ei vain maistu paremmalta, vaan on myös terveydellemme parempi. Ehdottomasti. Se on loistava tapa pitää huolta itsestämme samalla kun nautit ruoanlaitosta. Täsmälleen. Olen innoissani aloittaessani nämä ateriat ja nauttia tuoretuotteiden makuista. Oppitunti 26. Merikohtaaminen. Kyllä, törmäsin harvinaiseen merieläinlajiin sukeltaessani viime kesänä. Se oli todella uskomatonta. Vau! Se kuulostaa hämmästyttävältä. Millaisen merieläimen näit, ja miltä tuntui kohdata se? Tapasin eloisan merikilpikonnan,
joka liukuu sulavasti veden läpi, ja tuntui surrealistiselta nähdä tällaista kauneutta läheltä. Sen on täytynyt olla henkeä salpaava kokemus. Merikilpikonnat ovat niin majesteettisia olentoja. Onnistuitko ottamaan kuvia? Kyllä, otin upeita kuvia, mutta mikään ei ole verrattavissa tunteeseen olla vedessä sen kanssa. Voin vain kuvitella. Ne hetket tekevät sukelluksesta niin erikoisen, yhtenä oleminen luonnon kanssa on todella unohtumatonta. Täysin. Jokainen sukellus sisältää mahdollisuuden ainutlaatuisiin kohtaamisiin, jotka voivat muuttaa näkökulmaamme meren elämään. Ehdottomasti. Se on muistutus siitä, kuinka tärkeää on suojella valtameriämme ja niissä asuvia uskomattomia olentoja. Täsmälleen. Tällaiset kokemukset inspiroivat meitä puolustamaan suojelutoimia ja suojelemaan meren ekosysteemejä. Oppitunti 27. Ostoslista. Mitä ostoslistalla on tänään? Tarvitsemme munia, maitoa ja leipää tulevaa viikkoa varten. Kuulostaa hyvältä. Nämä perusaineet ovat välttämättömiä niin monessa ateriassa. Onko jotain tiettyjä merkkejä, joista pidät? Käytän yleensä luomuvaihtoehtoja, erityisesti munia ja maitoa. Ne maistuvat niin paljon paremmilta. Olen samaa mieltä. Luomutuotteet ovat usein täyteläisempiä ja yleisesti terveellisempiä. Entä leipä? Leipää varten valitsen mielelläni täysjyväviljaa, se on täyttävämpi ja täynnä ravinteita. Se on loistava valinta. Täysjyväleipä sopii erinomaisesti voileipille tai paahtoleipälle. Haluatko lisätä jotain muuta listaan? Ehkä tuoreita hedelmiä ja vihanneksia. Ne sopivat hyvin välipalaksi ja aterioiden lisäykseksi. Täysin. Huolehditaan siitä, että meillä on hyvä valikoima, jotta ateriamme ovat mielenkiintoisia ja ravitsevia. Täydellinen. Kaikilla näillä oleellisilla asioilla valmistaudumme tulevaan viikkoon. Oppitunti 28. Taidetarvikkeet. Huomasin, että heillä on muistikirjoja ja kyniä, mutta heillä on myös erilaisia taidetarvikkeita, kuten maaleja ja siveltimiä. Se on upeaa. Taidetarvikkeiden valikoima voi todella innostaa luovuuteen. Mitä luulet poimivasi? Ajattelin hankkia vesivärejä kokeiltavaksi, ne ovat niin monipuolisia ja hauskoja käyttää. Hieno valinta. Vesiväreillä voi luoda niin kauniita tehosteita. Onko sinulla projekteja mielessä? Haluan kokeilla maisemien maalaamista, luonnon vangitsemisessa paperille on jotain maagista. Se kuulostaa upealta. Rakastan sitä, kuinka taiteen avulla voimme ilmaista näkemystämme ympäröivästä maailmasta. Täsmälleen. Lisäksi se on loistava tapa rentoutua kiireisen päivän jälkeen. En voisi olla enempää samaa mieltä. Etsitään laadukkaita siveltimiä samalla kun olemme sitä tekemässä. Heillä voi olla suuri merkitys työssämme. Täysin. Hyvät siveltimet voivat kohottaa taideteoksiamme ja auttaa meitä saavuttamaan haluamamme tehosteet. Oppitunti 29. Kiinan muuri. Tiesitkö, että koko Pohjois-Kiinan yli on rakennettu muuri? Tämä puolustava muuri ulottui lähes 2000 mailia ja sillä oli kiehtova historia. Kyllä, Kiinan muuri on niin uskomaton insinöörityö. Sen rakentaminen on vaatinut valtavasti vaivaa. Täysin. On huomattavaa ajatella niitä tuhansia työntekijöitä, jotka ovat osallistuneet sen rakentamiseen vuosisatojen ajan. Ja se palveli useita tarkoituksia puolustuksesta rajavalvontaan. Mikä tärkeä osa Kiinan historiaa?
Eikö? Se ei ole vain seinä, se edustaa sivilisaation voimaa ja päättäväisyyttä. Ehdottomasti. Lisäksi seinältä avautuvien näkymien on oltava henkeä salpaavia, ja niistä on näkymät kauniiseen maisemaan. Voin vain kuvitella. Sitä pitkin käveleminen tuntuisi kuin astuisi ajassa taaksepäin ja kokeisi historian omakohtaisesti. Täsmälleen. Se on muistutus siitä, kuinka kulttuuria ja historiaa säilytetään tällaisten monumentaalisten rakenteiden avulla. Haluaisin käydä siellä jonain päivänä, se on varmasti matkabucketlistallani. Oppitunti 30. Vierailu kahvilassa. Toki, ei hätää. Voisimme myös kokeilla sitä uutta kahvilaa, josta kaikki puhuvat. Olen kuullut hienoja asioita. Kuulostaa hauskalta idealta. Maisemanvaihto voi olla virkistävää, varsinkin uudessa paikassa. Täsmälleen. Olen utelias heidän ruokalistastaan ja mitä ainutlaatuisia juomia he tarjoavat. Oletko jo tarkistanut sen? Ei vielä, mutta olen nähnyt kuvia verkossa, ja tunnelma näyttää kodikkaalta ja kutsuvalta. Se on hienoa kuulla. Mukava ympäristö on aina plussaa, kun haluat rentoutua ja nauttia ajasta. Täysin. Uskon, että se on täydellinen paikka seurata ja rentoutua herkullisen kahvin ääressä. Kyllä, ja heidän leivonnaistensa kokeileminen voisi olla myös ihana herkku. Ehdottomasti. Olen innoissani nähdessäni, mitä heillä on tarjottavanaan, siitä tulee kiva pieni seikkailu. En malta odottaa. Suunnitellaanpa matka tälle viikonlopulle ja nautitaan laatuajasta yhdessä.